Tarjousmakkaraa 200 grammaa. Palana vai siivuina, saatana? Palana, kiitos. En aika mitään kieltä käyttöä. Tästä me teemme sillä valituksen. Olkaa hyvä, perkele. Saisiko olla jotakin muuta, helvetti? Juu, suolakurkkuja. Aha, mitenkä monta kappaletta, helvetti? 3, kiitos. Oh, poika, kusi, kun meinas tippua lattialle koko kurkkupussi. Näin. No, saisiko olla sitten jotakin muuta vielä, perkele? Juu. Jauhelia. Anteeksi, kun en oikein kuullu. Miten pirun paljon sitä jauhelihan oikein piti olla? 1,5 kilo, helvetti. Annaanko tätä tavallista vai sitä vitun paistia? Laura! Sitä saatanan tavallista, jollei se ole helvetin rasvasta. Ei, kyllä tää jumalauta on ihan helvetin hyvää. Kuinka paljon? No saatana, pankaa nyt helvetti koko perkeleen kilo siihen vitun pakettiin. Olkaa hyvä, saatana. Kiitos, perkele.